Morjesta! Meikä on Topias ja meikä on Kiilattu. Sitten näytetään, että miten tehdään koko kroppa, niin toi kuminauhalla vaan. Ja yhdistettynä sinne 2 liikettä, eli kyykky ja sitten kehonpainoliike, niin punnerrukset. Ja tämän kun 3 kertaa viikossa toistatte, esim. Maanantaina, keskiviikkona ja perjantaina, niin tulosta tulee. Ja video on tarkoitettu aloittelijoille. Tai niille, joita kiinnostaa vaihtaa kuminauhatreeniä. Elikkä sitten aletaan tsekkaa ensimmäistä liikettä. Jees, eli kaikilta löytyy varmaan kahvakuulaa kotoa, ja se ei niistä käsipainoa voi ottaa. Tai sitten tehdä ihan tangolla ja painoilla, mutta siitä tulee video erikseen, että sitten katsoo sieltä, että miten tehdään kyykky oikeaoppisesti. Elikkä siinä on nyt samalla lailla miten kahvakuulassa, mutta pidetään vaan kahvakuulla itsessään kaavasta kiinni. Ja sieltä kyykkää rakas. Hyvä, noin. Eka lämmittelysarjaa. Sieltä niin. Ja sitten lopeta siihen. Jesp, laitas painoamaan. Elikkä lämmittelysarjaa voi ottaa aika niin, ettei kyykkää ihan sinne alas asti, vaan ottaa itsessään kahvakuulan ja kyykkää sillä pikkasen. Ja sitten toinen lämmittelymuoto, mitä voidaan tehdä on, että kyykkääpä siitä välillä ihan ilman sitä. Sieltä kyykkyy, ja sieltä kyykkyy. Ja näin me saadaan lihaksi lämpiä, joka on tärkeä homma. Hyvä. Sitten sen jälkeen, ota päivällä siitä, semmonen noin 50 sekkaa ja minuutti taukoa, niin lämmityssarjan jälkeen. Ja sitten 50 sekunnin vielä minuutin päästä, niin voi katsoa kellosta, niin sitten itsessään toistoa ja näin. Että semmoista. Sitten toi demonstrappa sieltä. Sen jälkeen, kun on kulunut teillä 50 sekkaa ja minuutti, niin itsessään kyykyn pari ja sieltä kyykkää. Hyvä. Reidit levittää tekee työn. Sieltä kyykkää. Reidit levittää tekee työn. Hyvä. Kyykkä alas varoksi. Sieltä ihan alhaalle. Reddit levittää tekee työn. Näitä löytyy video, miten kyykky tehdään oikeaoppisesti ja näin. Hyvä. Ja sitten semmonen riippuen painosta, että mikä on sopiva, 15-30 toistoa. Ja sitten semmonen pari minuuttia taukoa ja sen jälkeen uudestaan. Ja yhteensä vähintään 1 lämmittelysarja ja sitten itsessään 3 sarjaa. Jees, siirrytään seuraavaan liikkeen pariin. Morjesta. Tähän väliin sellainen tarkennus, että muistakaa katsoa, että kun kyykkäätte, että selkä pysyy suorana. Ja näin. Ettei kallistu, vaan että meiltä löytyy toi video, missä opetetaan, miten kyykky tehdään oikeaoppisesti. Niin samat säännöt pätee sitten siihen, että kun kahvakuulalla tehdään, niin että selkä pysyy suorana, niin se on erittäin tärkeää. Jees, hyvä. Sitten, ennen kuin me siirrytään kokonaan tekemään kuminauhalla, niin sitten on vielä punnerrukset. Voi käyttää punneruskahvoja, jos löytyy. Jos punneruskahvoja ei löydy, niin ihan vaan kädet maahan. Tai sitten voi jotkut kirjat laittaa siihen, jos haluaa vähän korkata. Sitten se ottaa vähän enemmän ylärintalijaksiin. Ja ei itse asiassa ojentajat ja etuolkapäät ja rintalijakset tekee duuni. No hyvä, sieltä punnertaa. Voi tehdä naisten punneruksilla, naiset ja sitten miesten punneruksilla. Tai riippuen voimatasoistaan ihan, että minkälaiset ne on, niin riippuen siitä. Hyvä, sieltä ja sitten lavoja yhteen. Lavoja yhteen ylhäällä ja sieltä punnertaa. Hyvä. Jeesp. Tosiaan ensimmäisenä lämpösarja ja ottakaa semmonen punnerruksia niin 10, jonka jälkeen parikymmentä punnerusta. Tai se riippuu voimatasosta ihan, että paljon niitä punneruksia jaksaa tehdä. Ja riippuen ihan siitä, niin että riippuen täysin siitä. Että jos joillain on semmoinen 3-4 punnerusta, niin hyvä lämpö, niin sitten se on. Ja sitten siinä vaiheessa menkää sillä, ja sitten siirtykää itsessään tekeen semmoinen noin 10 punnerusta. Se on niin kuin tuntuu itselle hyvältä, ja mitä omat voimatasot, mutta
muistakaa pitää sarjataukoa lämpän jälkeen se 50 sekkaa vielä minuuttia, sen jälkeen sitten itsessään pari minuuttia siellä toi sarjan välissä. Ja näin, ja semmoinen niitä toistoja itsessään tässä punneruksen aikana, niin sitten ihan niitä omien voimatasojen mukaan ja näin, mutta semmoista, että saadaan sitä lihasrasitusta ja lihasrepeämiä ja sitten ruoasta lihasten rakennusaineet, jotka kasvattaa sinne sitten paksukuvaa vahvempaa lihasta, niin semmoista. Ja itsessään sitten niillä lailla rasvan poltto tarkoituksena näin myös sitten, niin saadaan sitten itsessään sitä rasvaa myös palamaan. Ja sitten siitä uudessa videossa, että miten keskitytään siihen ruokavalioon, että minkälainen se ruokavalion syömispuoli itsessään sitten on, niin se vaikuttaa paljon siihen, että miten itsessään sitten minkälaista tulosta sitä saa. Että keskikaloreilla syömistä, miinuskaloreilla syömistä vai plussakaloreilla syömistä. Hyvä Emellä, sitten punartaan takaisin ihmeessä rakas. Sitten sieltä, tässä me ei demonstroitu nyt lämpöä, mutta meikä kertoi sen teille. Sitten sieltä uudestaan punnertaa, hyvä. Tässä näytetään vähän, että mitä tätä punnerista tehdään oikein oppisesti niille, jotka ei ole koskaan tehnyt. Sieltä hyvä. Sieltä hyvä. Ja näitä sitten kolme sarjaa, lämpö, vähintään se 1 lämpö ja sitten 3 sarjaa punneruksia. Ja sitten hyvä ja sieltä. Ja niitä omien voimatasojen mukaan, niin semmoista, mikä on maksipunneruksia, niin tärkeää sinne sarjassa toistojen tää välissä, että mikä on että sinne kannattaa täydätä sitten että semmoista. Sitten itsessään siirrytään kokonaan täysin kuminauhatreenauksen pariin. Tässä on nämä 2 liikettä, mitkä me tarvitaan, että me saadaan koko kroppaan niin rasitus. Sitten siirrytään täysin kuminauhatreenauksen pariin. Siirrä punneruskahvoja vaan siitä tarkas, että me käyttää tuolla. Jees. No niin, tuon noin punneruskahvoja. Sitten hyvä. Sieltä niin jalkojen alle ja sitten selkään kaarta. Selkää vie enemmän kaarta. Ja näin ja tuommoista kaarta selkää. Et selkä on tuommoisessa asennossa. Ja näin. Ja sitten tämmöistä liikettä. Joo. Tämmöistä liikettä. Eli sieltä. Ja sitten lavat yhteen täällä. Lavat yhteen. Noin. Ja sieltä. Ja sieltä. Sorvaa alempaan. Kädet vaan olemassa. Sieltä hyvä. Ja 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 sieltä. Käsiä vaan suoramaksina olemassa. Sitten tosiaan lämmittely. Eli ottakaa vähemmän vastusta itsessään kuminauhasta. Ja tehkää toistoja. Semmonen 10 ja sitten itsessään 20-30 toistoa, niin sitten sillä, että vastus on hyvä kuminauhassa. Sen vastuksen te itse saatte ihan sillä otteella, että minkälaisen te otatte kuminauhasta, niin ja näin. Mutta liikerata, että se on hallussa. Eli selässä, kaari, näin. Ja sitten kannattaa ihan vähän suoramaksi selkää samalla, kun se on kaarella. Eli siitä selkä kaarelle alaspäin ja sitten käännöstä vähän sinne taakse voisi sanoa. Että noin ja sitten sieltä vetää. Sieltä tekee hauis ja etuolkapää ja sitten se selkä sitä työtä. Ota ne on avustavina lihasryhminä siinä. Ja sieltä. Sieltä soutaa, hyvä. Sieltä soutaa. Hyvä. Ja näin. Sitten siirrytään uuden liikkeen pariin. Eli sen jälkeen, kun tässä kullasoutu on tehty, punnerukset on tehty ja ennen sitä jalkakyykky on tehty, niin sen jälkeen siirrytään. Sitten viimeinen moniniveliasliike, niin itsessään, joka ottaa koko olkapäät, etuolkapään, sivuolkapään ja takaolkapään, eli pystypunnerus kuminauhalla olkapäille. Ja sieltä, noin. Ja sieltä, ota lämpöä aika sieltä, demonstroida se lämmittelysarja. Eli sieltä ja noin. Ei niin isoa vastusta. Sitten lopetas siirroksi. Sitten se 50 sekkaa minuutti taukoa. Venakkaa tässä.
50 sekkaa vielä minuutti. Sen jälkeen kun se on mennyt, niin sitten vähän kireempää vastusta. Ota päivällinen. Vähän kireempää vastusta siitä. Ja näin. Ja sieltä. Ja sieltä. Ja sieltä. Ja sieltä. Ja sieltä. Ja sieltä. Hyvä. Noin, että se on siellä. Olkapäiden takaa. Olkapäiden takana itsessään se ja näin. Ja sieltä itsessään liikettä. Ja noin ja noin. Sieltä saadaan kaikki olkapäät sitten toi itsessään rasistukseen mukaan. Noin. Sitten näitä, niin toi semmonen 20-30. Ja sitten taukoa pari minuuttia. Ja sitten uudestaan semmonen 20-30 ja taukoa. Ja sitten uudestaan ja sitten 20-30. Voi ottaa myös 15-20 toistoa. Sitten sen jälkeen kun ne on tehty, niin siirrytään itsessään hauiskäännön pariin. Elikkä Evel, laitapas sieltä jalkojen väliin, kuvina on. Taas jalkojen väliin, samalla lailla miten selkä liikkeessä, niin sieltä. Ja sitten hauiskääntöä, siittää, hyvä, siittää, hyvä, siittää. Ja näin, hauis tekee työ. Ja sitten jännitystä ylhäällä ja hidastus laskussa ja sieltä ihan alhaalta niin sinne ylös. Ja jännitystä ylhäällä ja hidastus laskussa ja hauis tekee työ. Ja hyvää, hyvää. Sieltä toistoa. Pienemmällä vastusta ja sitten toi siitä, niin otetaan semmonen 10 toistoa ja sitten sen jälkeen 20 ja 25. Niin 20 ja 25. Sitten sen jälkeen kun lämpöä on otettu, niin 50 sekkaa vielä minuutti taukoa. Ja sitten sarjataukojen välissä, niin toi 2 minuutin tauko. Hyvä. Sitten sen jälkeen me ollaan otettu jalat, sitten selkä, sitten jalkojen lisäksi ja selän lisäksi, niin me ollaan otettu punnerruksilla, rintalihakset, ojentajat ja sitten me ollaan otettu olkapäät ja nyt hauis. Ja mikäs puuttuu vielä sitten, että me ollaan saatu koko kroppa treenattua, vatsalihakset. Ja tässä kohtaa tulee vielä yksi liike, mikä ei ole kuminauhalla. Ja mä suosittelen, jos tämmönen jumppapallo löytyy kotoa, niin itsessään jumppapallolla tekemään. Kyyköt lämmittää vatsaa ja vatsalihaksissa itsessään toi lämmittely, niin toi voi ottaa jos haluaa. Elikkä samalla lailla silleen semmonen 10 toistoa siitä ja näin voi ottaa. Saa enemmän toistoa ainakin vatsalihaksilla näin, mutta kyykky ottaa jo esim. Toi itsessään tää vatsalihaksiin, koska vatsalihakset estää liikettä kyykyssä. Ja näin ilman se vatsalihaksia että ne on estävä toi lihasryhmä sitten toi kyykyssä. Samalla kun toi jalat on itsessään taas tekevä. Ja näin, mutta ja niistä sitten lisää eri videossa, jos mietitte, että mitä nämä tarkoittaa jokut. Elikkä hyvä Evelina, siitä, niin me voidaan ottaa joko vatsan rutistuksella tai istumaan nousulla. Varmasti tuttuja. Vatsan rutistus ei pakosti oo. Ja nyt me demonstroidaan vatsan rutistus, koska se on parempi vatsalihasliike. Elikkä täältä näin, ja sieltä rutistaa, noin. Ja sieltä rutistaa, noin. Ja jännitys, pitäkää koko ajan, ja näin, ja sieltä, ja näin. Jännityksen voi vapauttaa, on pari tyyliä. Pidä jännitys koko ajan vatsan rutistuksessa, ja jännitä enemmän siinä vaiheessa, kun sä rutistat. Tai sitten kun sä vedät itseäsi taaksepäin pallolta, niin lopeta jännitys ja sitten jännitä tässä ihan täysiä. Että siinä on pari toi kikkaa, ettei omalla kummalla voi vetää. Sitten sen jälkeen me ollaan saatu vatsalihaksetkin tehtyä. Ja siinä on koko kroppa. Sitten kuminauhalla, punnerruksilla ja sitten jumppapallolla. Ja tämmöisen voi kotona tehdä sitten, että jos kuminauhaa löytyy, niin tämmönen koko kropan treeni itsessään. Se on ottanut koko kroppaan sitten toi treeni ja näin ja toi semmoista. Että eipä siinä. Sitten me siirrytään kuvaan videoon, että miten itsessään salilla sitten otetaan toi koko kropan treeni. Ja tässä oli tämmönen treeni niillä vähän enemmän aloittelijatyylisemmille ja sitten siihen ihmisille, jotka haluaa ottaa kuminauhalla treenejä. Että kuminauhalla saa kokonaisvaltaisesti tuotettua koko kropaa, mutta siinä pitää yhdistää itsestään jalkakyykky, esim. Kahvakuulalla ja sitten vatsalihakset, esim. Justi sen jumppapallolla. Ja tämmöistä löytyy kotoa.
Eipä siinä muuta kuin hyviä treenejä. Eli siinä on neuvottuna 6 liikettä. Eli ensimmäisenä se jalkakyykky, sitten sen jälkeen punnerrukset, sitten punnerusten jälkeen selkä kulmasoudulla, sitten viimeinen monimeläisliike, olkapäät, pystypunnerus kuminauhalla, sitten hauiskääntö kuminauhalla ja sen jälkeen vatsat pallolla. Ja voi ottaa muutenkin jos ei löydy palloa, niin sitten voi ottaa silleen, että laittaa toi jalat johonkin tai jos on kaveri, niin kaveri voi pitää jalkoja tai silleen, että jalat on jossain jos joku tukee jalkoja sitten istumaan nousulla, sitten ottaa vatsat. Ja jos ei löydy kaavakuulaa, niin joku painava esine voi käyttää sitä, tai sitten tehdä enemmän niitä toistoja, tehdä vaikka joku 40 kyykkyä. Ja näin tai. Se riippuu täysin niistä omista ja jos on ihan täysin aloittelija, niin voi kehon painolla tehdä ja vasta sitten myöhemmin ottaa sitä kahvakuulaa käyttöön. Niin voi tehdä semmoinen 20 kyykkyä ja näin ja semmoista 20-30 kyykkyä omalla kehon painolla. Ja sitten ottaa vasta sitä kahvakuulaa niin vaikka ensimmäisen viikon tai toisen viikon jälkeen käyttöön. Elikkä siinä on neuvottuna ja nää voi tosiaan sitten laittaa listata ylös ja elikkä nämä liikkeet. Ja jokaiseen niin 50 sekkaa vielä minuutti niin taukoa. Ja lämmittelysarjan jälkeen, niin eka lämmittelysarja jokaiseen selkeä 50 minuutti niin taukoa. Ja sen jälkeen niin itsessään sitten pari minuuttia jokaisen välissä taukoa. Ja ne toistomäärät on tullut sanottua tuossa, mutta sanotaan taas vielä kerran, eli se riippuu sen verran niistä omista voimatasoista ja kauan on treenannut ja näin ja semmoista, mutta niitä on tullut sanottua sieltä, mutta semmonen harkoidaan semmoiseen itsessään jalkakyykyssä, niin semmoiseen sillä kahvakuulalla, niin semmoiseen 15-20 toistoon ja sitten sen jälkeen niin punneruksissa niin samaa sitten itsessään sarjassa ja 3 sarjaa kaikkia lämmittelysarjaa yhtä. Sitten kulmasoudussa niin sama ja sitten sama, että keskittykää kaikissa, mutta keskittykää kaikissa semmoiseen niin 15-20 niin se on tää suositus, niin 15-20 toistoa niin ja ensinnä sarja lämmittelysarja ja sen jälkeen 50 sekkaa minuutti taukoa. Ja sen jälkeen itsessään jokaista liikettä niin 3 kertaa ja siellä välissä niin pari minuutin taukoa. Ja näin. Ja voi ottaa lämmittelyä myös itsessään kun on kropalle, niin eri lailla, että lämmittelytyylejä erilaisia, sitä kroppaa voi lämmitellä itsessään vähän moninaisvaltaisesti esim. Kyykky tai semmoisella hypyillä, että vaikka laittaa kädet lattiaan ja sitten menee tästä laittaa kädet lattiaan ja sitten yppää siitä jaloillaan ja sitten nostaa käsiään ja sitten heiluttelee käsiä. Olkapäitä kannattaa heilutella ennen itsessään, mutta nyt on kyse kuminauhatreenistä, niin ei ole niin justiinsa, mutta on eri lämmittelytyylejä, tässä on lämmittelysarja ja lämmittelysarjat kaikki, joka kannattaa, mutta sitä kroppaa voi lämmitellä muutenkin ja kannattaa ainakin jos tulee esim. Nyt kun on tää pakkaset, niin tulee jostain parikymmentä asteen pakkasta sisälle, niin lämmitellä muutenkin vähän sitä kroppaa jos haluaa, mutta se ei ole pakollista, kun noudattaa näitä lämmittelysarjaohjeita ja muistaa se 50 minuutin itsessä tauon sen lämmittelysarjan jälkeen ja sen jälkeen. Ja lämmittelysarjaa vähintään 1, niitä voi ottaa parikin tai 3 voi ottaa. Ja sitten itsessään niitä sarjoja voi ottaa myös 3 tai sitten vaikka 4. Ja semmoista. Mutta tässä on tosiaan ohjeistettuna kuminauhatreeni, sitten yhdistettynä sinne punnerrukset ja sitten vatsat palloilla. Elikkä näin. Ja sen jälkeen kun treeni on tehty, niin muistakaa, että yleisin suositus, jotkut katsoo kilojan mukaan, mutta yleisin suositus on, että proteiinia, niin jos löytyy shakeri, niin ostakaa protskujauhetta, laittakaa 40 grammaa protskua sinne ja sitten juokaa sen jälkeen se. Tai sitten ostakaa pari protskujuomaa, joka sisältää 20 grammaa proteiinia ja juokaa ne. 40 grammaa on yleisin suositus ja parin tunnin sisään treenin jälkeen, että siinä se lisäproteiini, jonka jälkeen sitten on apua. Ja semmoinen yleisharhakäsitys voi olla, että itsessään tämä treenaus kasvattaa sitä lihaksia, niin tämä treenaus tuo sen lihasrasituksen sinne lihaksistoon, jonka jälkeen itsessään ruokavaliolla me saadaan se itsessään ne lihasten rakennusaineet sinne. Ruokavaliolla me saadaan lihakset kasvaan ja
treenauksella me saadaan lihasrepeämiä sinne lihaksistoon ja sitten itsessään ruokavaliolla, niin se ruokavaliolla, kun ruokavaliossa on proteiinit, hyvät hiilarit, hyvät rasvat, niin niillä sitten itsessään se lihaksisto kasvaa, sinne tulee paksumpaa, vahvempaa lihasta ja näin. Ja sitten jos se rasvan poltto on tavoitteena, niin muistakaa katsoa itsessään sitä ruoan määrää sillä että se on siinä itsessään vähän miinuskaloreilla päin ja näin ja semmoista. Tästä tulee erikseen video tästä ruokavalion tärkeydestä ja näin ja semmoista, mutta jos teillä on tavoitteena nyt tällä hetkellä se lihaksen kasvatus ja rasvan poltto, niin kattokaa sitä ruokamäärää sillä että se on aika lailla keskikalorisesti ja vähän ehkä miinuskalorisesti siitä, miten normaalisti menee, eli semmoista. Ja jos te syötte vähän liikaa, niin sitten vähentäkää sitä syömistä, mutta siitä on plussaa itsessään siihen lihaksen kasvatukseen. Eli jos tavoitteena on lihaksen kasvatus, niin siinä vaiheessa syökää ihmeessä ja hyvää oikeaa ruokaa, josta tulee erikseen sitten video ja menkää ihmeessä sen videon pariin, tsekkautaan sitä ja semmoista, että mikä on semmoista hyvää sitten ruokaa itsessään, millä se lihaksista kasvaa ja mitä ruokia kannattaa välttää ja vältellä ja semmoista. Ja siitä tulee erikseen video. Mutta muistakaa ihmeessä tämän treenin jälkeen, toivottavasti tässä oli apua ja setitte tämmöistä, että minkä voi kotona tehdä kuminauhalla. Niin toivottavasti sitä oli apua ja muistakaa ihmeessä treenin jälkeen se 40 grammaa lisäproteiinia, niin se edesauttaa sitten itsessään, kun parin tunnin sisään se ottaa, niin tutkitusti niin se lisäproteiini auttaa, että parin tunnin sisään se 40 grammaa sitä lisäproteiinia sinne. Joko shakeriin, proskujauhetta tai sitten parikymmentä gramman niin proskujuomaa. Ei se mitään muuta kuin toivottavasti videosta oli apua niille, jotka ehti tämmöistä kuminauhatreeniä ja ei se muuta kuin morjesta. Moikka.